Terve. Eilen tuli istuttu pitkä pätkä TYKSin akuutissa ja ensihoitossa. Ja on ollut nyt aika miettiä viimeaikaisia tapahtumia. Ja 3 asiaa niin nousi eilen sydämellä. Että niin elämäni suurin nöyrytys itsellä on ollut, kun 3 viikkoa sitten ei pystynyt nousemaan lauantai-aamulla. Vaimo joutui vetämään niin pikkupojalla housut jalkaan ja pyysin anteeksi itkeen, että hän pystyi hoitamaan tilaa. Meni töihin. Se oli oikeasti itsellä kova paikka. Toiseksi tuli kova pala siitä, että reilu 20 vuotta on sitä maatilaa rakennettu ja elätty ja oltu ja se kaikki on turhaa. Me pystyy sitä enää hoitamaan niin kuin ennen. Mutta se, missä eilen yhtäkkiä puhutteli, oli semmoinen, kun istusin tässä lotottusaulassa. Mä luulen noin 80-90 sen ikäinen vanha nainen. Se huusi äitiä. Se huusi täyttä kurkkua äitiä. Silloin mä mietin, että housu ei saa jalka. Sitten tulee jossain vaiheessa normaali tila. Kaikki toiset sua pukee. Taskut on tyhjät. Sittenkin tulee normaali tila. Ei sillä ollut mitään sen mukana. Se on kummemmin. Sittenkin tulee ihan normaali tila. Mutta se ei ole normaali, että 90 nainen huutaa omaa äitiä avuksi. Äiti on mennyt jo ajat sitten, eikä takaisin tuu. Se kuka tulee on Jeesus. Jeesus tulee takaisin hakemaan mie. Lukas 14. Ja oikein minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teitä tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Se kaikki muu on turhaa. Paitsi se, että Jeesus tulee, kun sä olet Jeesuksen oma. Ja tiedät, että Jeesus tulee sua hakemaan.